No sillä välin, kun Jarkko tuossa sitä esitystä yrittää saada tuonne teille näkyville, niin voin varmaan kertoa, että asiakkuuskokemusten johtamisselvitys tehtiin tänä vuonna 4. kertaa. Ja siihen vastasi top 500 yrityksiä, Suomen tunnetuimpia brändejä, ihan edellisvuosien tapaan. Käytännössä me saatiin siinä yhteensä 88 vastaajaa ja 74 yritystä osallistui tähän kyselyyn. Kyselyssä käytännössä käydään läpi sitä 5 eri osa-alueella sitä asiakkuuskokemusten johtamisosaamista. Ja ne osa-alueet ovat organisaatiokulttuuri, johtaminen, toiminnan laajuus, organisaatiokulttuuri, toiminnan laajuus, sitten siellä on työkaluja, siellä on prosesseja, minkähän mä nyt vielä unohdin osa-alueena. Ja käytännössä tämä kysely toimii sillä lailla, että siinä tehdään itsearviointi, eli lopputulokset ovat niitä, mitä on. Jarkko tietää, kuinka paljon mä tykkään tanssia ja puhua kilpaa Sean Smithin kanssa. Tosiaan tässä on, mainittakoon vielä, että on ollut yhteistyökumppaneina, on ollut Talentum Event, CXPA, Sirute ja Focus Group. Eli yksi onnellinen ihminen pääsi sitten tuolla keväällä tämmöiseen eurooppalaiseen Customer Experience World-tapahtumaan. Nyt mä voinkin hypätä näitä ensimmäisiä täältä ylitse. Eli olin tähän asti päässyt suurin piirtein. Siellä on noin 5 osa-aluetta, joista se yllättäen, vaikka olemme Suomessa, niin kulttuuri on siellä kaikista eniten pisteitä saanut. Eli tämä pisteytys menee 0–100. Ja sitten toiminnan laajuus tulee hyvänä kakkosena siellä. Työkalut 48 pinnaa, organisointijohtaminen ja sitten viimeisenä prosessit. Ja kaiken kaikkiaan siinä 0–100, niin noin puolessa välissä on yritykset tällä hetkellä. Ja tämä jaottelee nämä yritykset kypsyystason mukaan 4 eri kypsyystasolle tämä selvitys tai indeksi. Ja siellä on nyt tapahtunut semmoista upeaa kehitystä, että meillä on ensimmäinen visionääriyritys, ollaan saatu täällä Suomessa. Ja myöskin toinen hyvä kehitys on ollut se, että täältä toisiksi alimmalta tasolta on siirtynyt tänne toisiksi ylimmälle tasolle koko joukko suomalaisyrityksiä. Eli tämä on alkanut painottua, se oli alle tuon 50 toi keskimääräinen pistemäärä viime vuonna. Hyvin menee, mutta menkööt. Ja vielä näytän tämmöisen nelikentän, koska jokaisessa hienossa selvityksessä on aina 4 kenttiä. Meillä 4 kentässä on johtamisen visio ja toteuttamiskyky. Eli siellä on tuolla toi vision kattavuus on oma akselinsa ja toteuttamiskyky on toi toinen. Ja sillä lailla tämä menee, että täällä kun vasta käynnistellään, nämä on lähinnä niitä survivoreita sit käytännössä, jotka ei oikein tiedä mitä tekisi ja ei ole oikein siihen budjettia eikä resurssejakaan. Haastajia ei näyty tähän joukkoon tulleen yhtään. Käytännössä olisi rahaa millä mällätä, mutta ei sitten oikein käsitystä mitä pitäisi sillä tehdä. Ja haaveilijoita on aika iso joukko tässä suomalaisjoukossa mahtunut mukaan. Haaveilijat tarkoittaa siis niitä, joilla on käsitys siitä, mitä he haluaisivat saada aikaiseksi, mutta ei ole yhtään pennihyrraa sen tekemiseen. Tai ehkä heillä on vähän enemmän kuin näillä kuitenkaan näillä käynnistelijöillä. Ja sitten se menestyjäyritysten joukko putoaa tuonne ylimpään oikeaan nelikenttään. Ne on niitä yrityksiä, jotka tietää mitä tekee, niillä on myös rahaa sitä tehdä ja ne on tehneet sitä aika pitkään. Ja tuolla näette, missä huitelee meidän visionääriyritys, eli aika lailla maksimipisteissä mennään siellä. Lyhyesti tästä nyt kerron vielä, että tässä on niin selkeästi nyt havaittavissa, että on lähdetty ottamaan sitä asiakkuuskokemusten johtamista kilpailukeinoksi. 95% yrityksistä sanoo, että haluaa erottaa omalla toimialallaan muista. Ja jopa 1/3 sanoo, että haluaa ylitoimialoina, eli olla Suomen paras asiakkuuskokemusjohtaja. Toinen, mikä tätä asiaa taas tukee, on se, että kehittämispanostukset on kasvussa siellä selkeästi. Eli enemmän budjettia löytyy, yritykset pyrkivät panostamaan enemmän. Ja siellä uskalletaan myös panostaa, kun siellä tuli myös vastauksia siitä, että ollaan todettu, että se on myös ollut tuloksellista. Eli on näkynyt suoraan yrityksen tuotoissa viivan alla siellä, että nyt ollaan jotain tehty paremmin. Myöskin asiakkuuskokemuksen johtamissa työkaluja, niiden kasvu jatkuu vaan.
Mä tässä kohtaa aina haluan itse sanoa, että älkää aloittako työkaluista, aloittakaa niistä ihmisistä. Te saatte nopeammin aikaan tuloksia ja todennäköisemmin teette oikeita asioita. Siitä tulee Kalle meille tänään vielä tänään kertomaan lisää. Semmoinen ehkä huoli siellä oli, että isoin este asiakkuuskokemuksen johtamiselle ja sen niin kuin asiakkuuskokemusten kehittämiselle on se, että ei ole strategiaa. Ei tiedetä, mihin suuntaan juosta. Ja tuli esille näissä vastauksissa, kuten meilläkin on ollut nyt koko vuoden teemana, asiakkuuskokemusten johtaminen ja tämä asiakasajattelu koko organisaation asiaksi. Eli siellä 88%, 84% sanoo, että he panostavat asiakaskeskeiseen yrityskulttuuriin ja siihen, että he saavat sitoutettua työntekijöitä tekemään parempaa asiakaskokemusta meille kaikille asiakkaille, mikä on loistava uutinen. Eli tässä kohtaa kannattaa varmaan miettiä, että kuuluuko teille jo se asiakkaan ääni, ja jos ei kuulu, niin mitäs sille pitäisi tehdä asialle. Seuraavaksi käydään läpi menestyviä yritykset. Meillä on tällä kertaa täällä tarkoitus kutsua seuraavaksi lavalle näitä kolmanneksi sijoittunut ensimmäinen yritys Caruna. Tervetuloa Petri Laakinen. Ja toinen kolmannelle sijalle yltänyt taho on Elisa, eli Noora Lainio. Ja meillä on vielä HUS-kuvantaminen toistaa viimevuotisen kolmannen sijansa, eli Anna-Kati Saloranta, tervetuloa. Sitten kun meidän kukkatytöt ehtivät tänne pidät kukittamaan, niin onnittelun haluan sanoa. Loistavaa. Haluatteko sanoa jokainen minuutin, saatte aikaa sanoa, että miksi te olette nyt tässä pukitettavina? No, aloitanko minä? Aloita sinä vaan. No, ehkäpä se on nyt hyvin aasinsiltaa tässä rakennettua, eli se, että on panostettu jo vuosien ajan siihen, että asiakaskokemus on jokaisen asia meillä, ja siihen panostetaan. Eli joka ikinen, meillä ei ole erillistä organisaatiota, joka sitä ajaa, vaan se on ihan jokaisen elisalaisen asia. Ja sitten toisaalta me seurataan sitä meidän onnistumista tosi monesta eri näkökulmasta. Seurataan sitä asiakassuhteen näkökulmaa, sitten jokaista asiakaskohtaamista, katsotaan palautetta, että miten me onnistutaan näissä, ja sitten meidän palveluita, mitä meidän asiakkaat on mieltä meidän palveluista ja miten me niitä kehitetään. Koko ajan se asiakas edellä. Ja Elisa on meidän myös yhteistyökumppani tässä ja on lupautunut sitä olemaan jatkossakin. Eli tosi paljon kiitoksia. Yleisö varmaan haluaa osallistua. Kiitoksia, että me saadaan pidettyä näitä tapahtumia, kun Elisa on mukana. Hyvä, Petri. No joo, meillä Carunassa on tietysti aika nuori yritys muutenkin, mutta semmoinen ehkä iso oivallus, mikä on tehty, niin on se, että meidän pitää tietää ne meidän asiakkaat. Meillä on tehty aika iso tällainen segmentointityö asiakkaiden kanssa. Sen jälkeen tietysti tietää vielä, että mitä kukin niin kuin asiakasryhmä meiltä haluaa, ja sen jälkeen pystyy vielä niin kuin tarjoamaan sen asiakkaan ehdolla niitä meidän palveluita. Et se on semmoinen iso tie, minkä parissa nyt ollaan aika paljon tehty töitä ja tehdään jatkossa. Joo. Tässä kohtaa pakko mainita, että Caruna oli siis tämän vuoden paras nousija myöskin. Te hillittömän spurtin olette tämän vuoden aikana ottanut käytännössä. Onnittelut siitä. Kiitos. Ja oli ihana, kun mä olen tässä ollut sekä eilen että perjantaina Carunalla. Siellä on ollut satapäinen joukko kuuntelemassa näitä tuloksia, niin miten innostunutta ja kiinnostunutta porukkaa siellä on. Että siellä on ihan oikeasti, aidosti DNAssa tuntuu olevan tämä asiakasajattelu jo teillä. Kiitos. Anna-Kaisa. Joo, ehkä lyhyesti, että HUS-kuvantaminen voi olla jollekin vielä vähän tuntematon, eli meillä on yli 30 toimipistettä ympäri Uuttamaata. Eli jos olette käyneet terveyskeskusröntgeneissä tai terveyskeskuksessa, niin siellä saattaa olla, tai on yleensä meidän HUS-kuvantamisen röntgen, mutta sitten myös niin kuin yliopistosairaaloissa, eli Lohjan sairaala, Meilahden sairaala, kaikki nämä Tornisairaalan
jotka toimii, niin HUS-kuvantamisen toimintaa. Ja sitten tästä, mitä me ollaan tehty, niin meillä on sekä HUSin strategiassa että kuvantamisen strategiassa asiakaskokemus nostettu niin kuin kärkihankkeiksi. Ja näkyy siellä niin kuin nyt varsinkin ensi vuonna varmaan vielä voimallisemmin. Ja potilaiden, niin kuin erinomainen potilaan hoito on tietysti ollut aina niin kuin sellainen, että varmaan siinä ollaan niin kuin saavutettukin jo hyviä jopa niin kuin muihin toimialoihin verrattuna erinomaisia tuloksia. Mutta uusia kohderyhmiä, joita nyt ollaan erityisesti kehitetty, niin muun muassa nämä hoitavat lääkärit, jotka lähettää meille potilaille tutkimuksia, että ne tutkimukset, joita tehdään, niin ne olisivat niin erityisen vaikuttavia. Eli erittäin paljon niin kuin tiedettä ja tämmöistä hyödynnetty siinä, että meillä olisi niin kuin todella korkealaatuiset ja vaikuttavat tutkimukset ja myös torpattu turhia tutkimuksia, joka parantaa sitten taas saatavuutta. Eli siten niin kuin potilaat hyötyy siitä myös, että ne saa parempaa hoitoa ja nopeammin pääsevät tutkimuksiin. Ja sitten kolmas tärkeä ryhmä on ollut nämä kunta-asiakkaat, joille on sitten haettu erityisesti säästöjä, niin kuin kuntatalouden tiedettä ja myöskin raportoinnilla mahdollistettu sitä, että he pystyvät myöskin ohjaamaan ja johtamaan omien lääkäreidensä toimintaan näiden tutkimusten tilaamisessa. Pitkä, mutta lyhyt toivon mukaan. Kiitoksia. Musta on ihanaa, että meillä on julkishallinnon puoleltakin edustaja tässä meidän podiumilla nyt, että siinä mielessä antaa rohkeutta jatkaa myös kaikille muille julkishallinnon toimijoille, koska kyllä sitä voi tehdä julkishallinnon puolellakin hyvää asiakaskokemusta selkeästi, jos vaan sitä haluaa. Ja vielä terveydenhuollossa, joka on niin kamalan pelottavaa meille kaikille. Hyvä. Tehdään vähän tilaa tässä lavalla jos saan pyytää teitä ihan pikkusen sinne päin, että me saadaan tänne vielä meidän hukitettavaksi meidän tämän vuoden kakkonen. Tadadaa! SOK. Onkohan Laura Luotola täällä paikalla? Tai... Noniin, sieltä tulee Laura. Hyvä. Onneksi olette. Kiitos. Kiitos. Sydämestä kiitos. Onneksi olkoon. Näin. Haluatko säkin, Laura, kertoa muutamalla sanalla, missä mennään teillä asiakaskokemuksen kanssa? Joo, lyhyesti ja ytimekkäästi, eli koko meidän toiminta-ajatushan perustuu asiakkaille, ollaan asiakkaiden omistama, joten ei meille mikään uusi asia sinänsä, mutta meillä on tehty tosi paljon töitä viimeisen parin vuoden aikana ja työ ei ole tässä, työ jatkuu, että perästä kuuluu. Paljon on jo lähtöjä tullut viime aikoina ja lisää tulee. Töitä tehdään. Kiitos. Kiitoksia. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Mä oon tässä keskellä. Mä en ole voittanut vielä mitään tietääkseni. Viime vuoden tapaan meillä on edelleenkin ykkössijaa vetää. Tällä kertaa jakamaton ykkössija, eli Telia Sonera, Mari Sundell. Onneksi olkoon. Eli täällä, mitä täällä kuiskutellaan, niin tähän kuuluu tämmöinen, eli meillä on Talentum Eventsin Customer Experience Management -tapahtuma, oli Telia Sonaralla nyt sitten lippu. Ja tässähän oli nyt Tiinan Kukka-Linna Ruoholahdesta, joka myöskin sitten meidän lisäksemme onnittelee palkinnon saajia. Kiitoksia ja onnea kaikille. Niin haluaisin vielä tietenkin tässä kohtaa kuulla Marilta saman kysymyksen, tai eri vastauksen toivottavasti. Tähän olisi kyllä helppo vastata myös samalla tavalla, koska ihan tosi tuttuja juttuja tässä jo kerrottiin. Meilläkin tämä on ollut pitkä polku, eli lähtö ehkä on se, mikä kaikilla, että niin kuin ajatellaan, että kun me ollaan niin kuin toimialan asiantuntijoita, niin mehän tiedetään, kuinka asioita kuuluu tehdä. Niin on niin kuin rikkoa se ajatusmalli, että se viisaus on oikeasti jossain muualla ja se löytyy asiakkaista. Se on ollut paljon sitä, että me tehdään työkaluja, joilla me saadaan tietoa meidän asiakkaista, miten me pystytään seuraamaan sitä, että milloin oikeasti me tehdään oikeita asioita. Se on paljon sitä kulttuuria, eli myös meillä on ollut paljon hankkeita sen eteen, että miten me saadaan niin kuin innostettua kaikki ihmiset janoamaan sitä asiakasymmärrystä.
Meillä on paljon analytiikkaa, me tutkitaan koko ajan sitä, mitä asiakaskentässä tapahtuu. Ja ehkä niin kuin, miksi me nyt ollaan tässä, niin musta oli aika hienoa, kun eilen meidän strategiajohtaja sanoi, että joo, mutta miten me tehdään tämä asiakkaiden kanssa. Niin se, että siinä vaiheessa, kun niin myyntijohto ja strategiajohto alkaa puhua asiakkaista, niin mä tunnen oikeasti, että sitten on jotain aletaan olla oikealla polulla kyllä. Joo, toi ihana kun sanot, että miten saadaan janoamaan sitä niin asiakasymmärrystä, kun katsokaa nyt tätä naista, tästä hänestä huokuu se asiakasajattelu oikeasti. Me pidettiin oikein hyvä haastattelu, tehtiin CXP.fi-sivustolla ollaan tehty nyt 6 yrityksen kanssa organisaatiokulttuurista. Kerrottu vähän tunnelmia ja sitä, että mitä on tehty sen eteen. Siellä muun muassa Telia Sonera, Mari oli haastateltavana. Siellä on lisäksi ollut Fortumia, siellä on ollut Santanderi. Itse asiassa Fortumilta oli Maija Maarni täällä jossain. Jos nouset ylös, niin heilutelkaa vaikka sieltä. Niin jos haluatte tietää jotain Fortumista, kysykää häneltä. Santanderit, meillä oli Henna Kääriäinen jossain, heiluttelekssäkin siellä päin. Sitten meillä oli Mari Mekolt, varmaan voi Hannalta kysyä asioita. Sitten siellä on ollut Alkosta haastattelu. Mun mielestä tänään ei ollut Alkosta ketään paikalla. Oliko? Kukaan ei tunnustaudu ainakaan myyvänsä viinaa. Ja olikohan siinä jo kaikki? Jos unohdin jonkun, niin huudahtakaa. Meillä on joka tapauksessa luvannut ainakin 3 tai 4 yritystä vielä tässä syksyn mittaan. Jatketaan tätä sarjaa, koska se on ollut erittäin kiinnostava. Siitä ollaan saatu paljon hyvää positiivista palautetta. Mä näytän vielä pikaisesti tässä Suomen top 10 yritykset, eli tuolla on aika monta yritystä, jotka jakavat noita sitten 6. ja 10. sijaa. Mä tiedän, että ainakin Leinosen Mikko oli Tiedolta, jos haluat heilutella siellä, että jos haluat tiedonjutuista jotain tietää. Invidosta ei tainnut olla tänään ketään, oliko Postilta, ainakin oli ilmoittautunut henkilö siellä. Ja sitten IFFiltä meillä on Anders Stenbeck, joka tulee olemaan illan panelistikin. Koneelta voitte mennä taas varmaan Nooraa tai Henna-Riikkaa, missä hän istut siellä takana. Ja Microsoftilla täällä voitte kysyä varmaan keneltä tahansa Microsoftilaiset, koska he kaikki elävät täällä. Ja Veikkaukselta ei mun mielestä tänään ollut ketään paikalla, mutta varmaan sinne voi rimpautella, jos haluaa tietää lisää. Näin. Menkää ja valloittakaa teidän asiakkaidenne sydämet. Olkaas hyvät.